Judot naisten sarja alle 57 kiloa ja kyseessä on keräilyerien ottelu, jonne Suomen judoka Niina Koivumäki selvitti tiensä. Selvitti siten, että vastustaja Kiina Xu eteni aina semifinaalivaiheeseen saakka. Ja nyt Koivumäki kahdella voitolla hakisi paikkaa tämän oman karsintalohkonsa, keräilylohkonsa loppuotteluun, joka käytäisiin täältä paikallista aika illalla 6 aikaa. Näin Koivumäki ensimmäisessä yrityksissään vastassa valkopukuisessa. Siis Koivumäki valkoisessa judokissa ja vastassa sinisessä judokissa on algerialainen Lila Latrous. Hän on 23-vuotiaasta Koivumäkeä tuollaiset 6 vuotta vanhempi. Koivumäki on jo kerran tämän vuoden puolella voittanut Latrousin judotatamilla, joten nyt olisi hyvä hakea uutta voittoa siinä. Vie mattoon Koivumäki Latrousiin, mutta pisteitä ei tästä jaeta. Siinä ei katsottu olevan tarpeeksi voimaa, tekniikkaa mukana. Näin sitten Latrous pideissä siellä Koivumäen alla, mutta jalkatuollaisella triangelilla sai Latrous puolustettua tilanteen siten, että siitä ei Koivumäki sidontaan päässyt. Minuutin verran kohta oteltu. Koivumäki tosiaan hävisi sen avausottelunsa Kiinan Xuta vastaan, mutta Xu osoittautui niin kovaksi palaksi, että eteni aina tuon lohkon välierään asti. Ja tätä kautta Koivumäki saa nyt aloittaa sitten keräilyerien pohjalta kipuamisen kohti pronssista ottelua. 3 voitolla kaiken kaikkiaan varmistuisi pronssiotteluun. Jos tämän ottelun Koivumäki häviää, silloin hänen turnauksensa on ohi. Latrous siis huomattavasti kokeneempi judoka tässä kamppailussa, ikä 29 vuotta, oli mukana Ateenasta, sijoittui silloin sijalle 20. Koivumäen paras sijoitus on Brasilian MM-kisoista 5, jolla hän lunasti paikan myös tähän olympiaturnaukseen, kun sieltä lähtee Latrousin käsivarsiheitto, mutta hyvin sen Koivumäki puolustaa. Ei pääse Latrous kiskomaan Koivumäkeä pitkin tatamia ja näin tilanne säilyy vielä pisteettömänä. Brasilian MM-kisossa Latrous oli 25. 20 sijaa siis Koivumäkeä huonompi. Ja Koivumäki on tässä ottelussa ennakkosuosikki. Molemmat tästä ottelijasta hävisivät siis Kiina Xulle oman avausottelunsa. Latrous, joka arvottiin ensimmäisellä kierroksella suoraan, hävisi siellä. Ja sitten heti perään Koivumäki koki Xun kovemmakseen. Ei vielä kuitenkaan pisteitä, 3 minuuttia jäljellä tätä keräilyerien avausottelua. Koivumäki hakee aggressiivisesti heittoa sieltä. Rinnuksista on kiinni algerialaisen judokista, mutta ei pääse heittoon ja näin Lila Latrous painaa Koivumäen tatamin pintaan. Ottelu keskeytetään. Hattutuomari vaatii judokien, tässä tapauksessa judovöiden korjaamista. Ottelu saa jatkua. Piakkoin ollaan jo puolivälissä. Pisteitä vielä on nähty, ei myöskään varoituksia. Koivumäki haukkoo happea, haukkoo taistelutahtoa. Nyt pitäisi pystyä pisteen arvoisiin suorituksiin. Avausottelussa siihen Koivumäki ei pystynyt. Sieltä yrittää heitolla, uhrautumisheitolla ennättää Latrousia, mutta ei siinä onnistu. Epäonnistunut yritys, mutta se osoittaa aggressiivisuutta. Ja samaten jos Latrous lähtee passivoitumaan, siitä voi seurata varoitus Algerian naiselle. Koivumäki yrittää nyt maton pinnasta heittoa, mutta kovin nopeasti heitto ei sieltä lähde. Edelleen kampeaa Koivumäki Latrousia pois tatamin pinnasta. Ottelu kuitenkin jälleen keskeytetään. 2 minuuttia jäljellä, ei vieläkään yhtään pistettä kummallakaan ottelijalla. Niina Koivumäki, Tampereella asuva korilainen, hakee avausvoittoaan tässä turnauksessa. Jos se tästä tulee, niin sitten se ei tule ollenkaan. Suomen edustusta judossa on ollut siis vuodesta 1972 lähtien. Tällä kertaa edustajina Johanna Ylinen ja tässä otteleva Niina Koivumäki. 7 sijaa paremmaksi suomalainen ei koskaan ole yltänyt ja nekin sijoitustavat 80-luvulta. Nyt nämä naiset lupasivat ennen kisoja, että se sijoitus kyllä paranee jommankumman toimesta. Koivumäki haastamassa nyt siis Latrousia. 1,5 minuuttia, vähän rapiat jäljellä. Ei vielä pisteen arvoisia suorituksia tässä ottelussa. Kummallakin alla vain 1 ottelu.
tänään iltapäivällä, joten mitään suurta väsymystä vielä se olla, kun sieltä lähtee heitto ja mätkästää tatamipintaan, ei taida kuitenkaan tulla Koivumäelle siitä pisteitä. Hyvä oli yritys, mutta harmittavasti Latruus mahalleen laskeutuu tatamipintaan, näin ei pisteitä Koivumäelle anneta. Pisteet olivat lähellä. Vielä minuutti 15 sekuntia otteluaikaa jäljellä ja jälleen on Latruusin vyö epäkunnossa. Ottelu saa jatkua. Koivumäki syöksyy jalkoihin, mutta Latruus ajautuu maton ulkopuolelle. Ja passiivisuudesta tulee nyt Latruusille varoitus, joten Koivumäki siirtyy ottelussa johtoon yhdellä kokalla. Se on niukkaakin niukempi johto, mutta se on johto. Minuutti jäljellä ottelua ja sieltä lähtee komeaa heittoa. Komeaa heittoa Koivumäeltä, mutta ilmeisesti pisteitä ei jaeta tässä. Siellä Suomen valmentaja Mukkula vaatii pisteitä, niitä ei kuitenkaan jaeta. Koivumäki edelleen johdossa tuon Shidon varoituksen johdosta. Tässä ottelussa yhdellä kokalla. Se on niukka johto. Se pitäisi säilyttää. Mieluiten tekemällä vielä yhden pistettä tässä viimeisen minuutin aikana. 47 sekuntia erottaa Koivumäen pääsystä keräilijöiden seuraavalle kierrokselle, jossa vastassa olisi Japanin Sato. Näin pyörittää Koivumäki Latruusia. Passiivisuuteen ei ole nyt varaa, kun tätä kumpikin lähtee oikeastaan samaan aikaan hakemaan heittoa. Sieltä ei pisteitä kummallekaan anneta. Eikä myöskään varoituksia, joten nyt ei auta passivoitua. Ja jälleen lähtee Koivumäen heittoyritys. Ei lännä algerialainen, mutta tämä osoittaa sen, että Koivumäki on tässä aggressiivinen. Varoitusta ei todennäköisesti ole tulossa, sitä ei ole ehdotettu. 26 sekuntia otteluaikaa jäljellä. Jukkaan suomalaisen johto. Nyt tämä pitää puolustaa, mutta maltillisesti ja aggressiivisesti. Hyökkäys olkoon paras puolustus viimeisen 25 sekunnin aikana. Näin ne pyörivät taistelijat ympäri tatamia. Koivumäki lähtee jälleen heittoon ja sieltä uurautumisheitolla yrittää kammeta Latruusia itsensä yli. Ei osu kuin kantapää algerialaisen naamaan. Ei pisteitä, mutta aika kuluu. 14 sekuntia ja nyt Latruus lähtee hyökkäämään tosissaan. Koivumäki puolustaa. Torjuu nämä Latruusin otteen yritykset. Ei saa otetta Latruuseen Koivumäestä. Hyvin Koivumäki puolustaa. Ja nyt passiivisuudesta ehdotetaan Koivumäelle Shidoa. Ja se tulee sieltä. Näin ottelu tasoittuu viimeisen sekunnin aikana. Oho. Johan oli varsinainen otteluaika ja nyt sitten jatkoaika tässä ottelussa. Ensimmäinen pisteenarvoinen suoritus ratkaisee tämän kamppailun, sillä ei mitään väliä. Onko se Koka, Juko, Hippo, Vasari? Nyt meni jännäksi. Latruus vastaa Koivumäki. Jatkoaikaottelussa jatkoajan pituus 5 minuuttia. Jos senkin jälkeen ollaan tasan, tuomarit äänestävät voittajan. Suurimmaksi osaksi ottelijan asenteen perusteella. Se on Koivumäellä asenne ollut nyt kunnossa, mutta nyt saattaisi pisteitä. Lähteekö siitä lentoon Latruus? Ei tule pisteitä. Koka vaatii Mukkula. Tuomarit eivät häntä kuuntele ja näin on Koivumäen yksi lukuisista heittoyrityksistä päätynyt jälleen pisteettömästi Latruusin laskeutuessa tatamille mahalleen. Jälleen uutta heittoa hakee Koivumäki, mutta riippuu vastustajan jylkistä siten, että Mate Komento keskeyttää jatkoajan tässä ottelussa. Kultainen piste. Ensimmäinen suoritus ratkaisee. Ja nyt lähtee algerialainen heittoon. Ila Latruus painetaan kuitenkin tatamin pintaan. Ei ole pelkoa Latruusin iskuista ollut Koivumäelle tässä ottelussa, mutta ei paljon Koivumäkikään saanut kunnon heittoja aikaiseksi. Onnistuneita useita yrityksiä Koivumäellä on kuitenkin allaan. Ja se harmittava viimeisen sekunnin passiivisuus, varoitus toi Latruusin tasoihin. Nyt lähtee Koivumäki jälleen hakemaan heittoa. Siellä on käsi niskan takana kiinni. Ja nyt vyöryttää sitä Latruus Koivumäen alleen. Koivumäki ei tässä häkelly, vaan varmistaa sen, että tässä ei pistetä kummallekaan jaeta. Minuutti jatkoaikaa käyty. Edelleen siis pisteessä ollaan. Kultaisen pisteen jatkoajalla ja varoitus ei ole onneksi tulossa. Vaan judokit korjataan kilpailun mukaiseen kuntoon.
Jo on kutkuttavaa. Ensimmäinen piste, ensimmäinen liike, ensimmäinen suoritus. Ratkaisee tämän ottelun. Ja Koivumäki on ollut kovempi näissä. Sitten vie Koivumäki Latrusin maahan. Aika nopeasti putoaa Latrus tatamin pintaan. Saako tästä kuristuksen? Sidonnainen käsilukon. Mitä hakee Koivumäki? Siellä tekee työtä lujasti Latrusin päällä tatamin pinnassa, mutta nopeasti tuomarit pysäyttävät nämä mattotekniset suoritukset, jos ei sieltä saman tien jotain aikaa saa. Kamppailu jatkuu. Ensimmäistä pistettä vieläkin haetaan. Latrusilta on Ponnarikin on irronnut. Nyt Koivumäki hakee otetta, syöksyy jalkoihin. Pääseekö heittoon? Ei. Ajautuvat tatamin ulkopuolelle. Lila Latrus. Nina Koivumäki. Paikkaa haetaan seuraavalle kierrokselle. Ja nyt sitten käydään neuvottelua. Tuomarit kokoontuvat. Mitä tässä seuraa? Passiivisuudesta varoitus Latrusille, joten näin on Koivumäki ottanut voiton tässä ottelussa. Oli aktiivisempi, haki heittoja. Heitot eivät onnistuneet, mutta tällä aggressiivisella taistelullaan Nina Koivumäki etenee seuraavalle kierrokselle keräilyerissä. Ja vastaan asettuu Japanin Aiko Sato, MM3 vuodelta 2007. Nina Koivumäki